Huomenta kaikki. Mä just tässä nousin äsken, heräsin. Ja olen täällä mun huoneessa. Täällä on taas tosi huono valaistus. Jotenka pahoittelut tästä. Mutta tosiaan mä voisin nyt jatkaa loppuun noi kysymykset. Mitä mulla on tuolla. Tai mihin jäätiin. Ja sitten sit mä varmaan menen alakertaan ja pesen naamaa. Jotain tällaista. Mut joo. Okei, eli me jäätiin siis 12 kysymykseen. Eli mielipide Epolasta. Siis Epola. Mä en edes kunnolla tiedä mikä se on. Et siis ne mitä mä oon siitä kuullut. Että niinku siellä yritetään saada ihmisiä niinku kuolemaan, tapetaan ihmisiä. Niin ok, joo, en tiedä, mutta en mä nyt siitä mitenkään hirveän innoissani, jos siellä ihmisiä tapetaan meiningillä. Että siis, joo. Ja sori tää mun ääni, mulla on ääni ihan käheä. Koska, joo, siis heräsin just äsken, mä näytän ihan räjähtäneeltä. Mä en kerran tekee oikein vielä mitään. Et siis mä heräsin, mä olin just äsken puhelimella. Ja sit mä laitan valon päälle väikin. Sitten mulla on nää kynnet vielä laittamatta. Mä laitan vielä tänään. Mielipide Ruotsista. Siis mun mielestä, joo, ei mulla ole mitään vastaan Ruotsia. Ruotsi on kivan näköinen paikka, siellä on kiva käydä, siellä on kivoja kauppoja. Ruotsi on aina kiva mennä. Mut mä en osaa ruotsia itse puhua, jotenka. Mut joo, siellä on ihan kiva olla. Koira, kissa, elefantti. Siis jos mä täysin oikein tämän kysymyksen, niin mun pitäisi valita näistä 3. Niin siis mä valitten koiran, koska periaatteessa melkein koko mun elämää meillä on ollut koira. Ehkä ollut muutamia kertoja, kun ei ole ollut koiraa, mutta melkein koko ajan ollut joku koira. Ja tälläkin hetkellä meillä on koira. Kuka sai sinut liittymään IGC:n, eli Instagramiin? Se taisi olla mun pikkusisko. Eli siis Jassu. Mä en ole ihan varma, mutta mun mielestä oli Jassu. Joo. Koska teit Facebookin? Siis mä oon tehnyt ihan ensimmäisen Facebookin. Silleen, se on ollut tosella. Ja siis siinä ei ollut oikeata nimeä ensinnäkään, että siinä oli joku pilanimi. Me keksittiin se mun kavereitten kanssa. Koska niin kuin mä jollain tavalla pystyn pitämään ihmisiä yhteyttä. Niin sitten me tehtiin se. Mut sit niinku ihan virallisen oikean Facebookin mä tein sitten 7 puolivälissä. Tai siis 7 lopulla itse asiassa. Eli tästä vuosta kaverin. Melkein. On sit varmaan 2 vuottakin, mutta kuitenkin. Oletko koskaan pelannut K18 pelejä kaupassa? En ole, enkä pelaile muutenkaan hirveästi pelejä siellä kaupoilla. Tai siis kaupoissa. Siis oon mä sitten kotona pelannut tietty K18 pelejä, mutta en ole missään kaupassa pelannut. Oletko ollut kaupassa yli 2 tuntia? Kyllä olen ollut. Viimeksi olimme Jassun, mä olin viimeksi äitin kanssa, mutta siis. Kyllä olen ollut, mutta mä oon ollut Jassunkin kanssa yli 2 tuntia kaupoilla shoppailees. Ja siis sit jos mä oikeesti kunnolla lähden shoppaille, niin en mä oo siellä mitään tuntia, puolta tuntia. Että se menee aina yli 2 tuntia. Tai sit se on se 2 tuntia just mikä menee. Mut kuitenkin oon ollut yli 2 tuntia. Seuraava. Ootko ostanut koskaan netistä? Minä en ole ostanut netistä ikinä, mutta mä oon auttanut äitiä tilaamaan netistä. Mutta joo. Mitä teet vapaa-ajalla?
Eli siis taas se viimeinen kysymys, että mitä teet vapaa-ajalla. No siis, mä käyn kuvaamassa, käyn koiran kanssa lenkillä. Sitten mulla on ne kuoroharkat, yksinlauluharkat. Hoidan kaneja. Siis mulla on välillä lastenhoitokeikkoi. Ja tämmösiä perusjuttuja. Itse käyn lenkillä välillä ja tällaista perusjutskaa. Noin, kysymykset on saatu valmiiksi, eli se osio on valmis. Mut mitäs te nyt haluaisitte nähdä? Haluaisitteko päästä mun mukaan, vaikka kun mä kävisin vähän laittamassa? Tai no, niin. No en mä tiedä, mä ajattelin, että mä menisin tästä nyt alakertaa, kohta puolialla laittaa nämä kynnet, kun mulla on nämä normaalit omat kynnet. Joo, mä tiedän, nämä on vähän pitkät, mutta kun mä tykkään pitää pitkiä kynsiä. Mutta sitten taas osasta on tälleen tosi lohkenut kynnet, niin ne on just tällaisia lyhkäisempiä. Ei se mitään, että. Mutta joo, jos sitä sitten vaikka siirtyisi alakertaan päin. Tämä valo vaan kiinni. Nyt et välttämättä näe kunnolla mitään, mutta ei se varmaan haittaa mitään. Perho auki, katsotaan millainen. Siis mun ikkuna on tässä vitun vedessä. Joo, ei näy lunta vielä. Mutta. Minä voisin heittää täältä jonkun paidan, tai siis jonkun takin päälle, koska täällä on vähän vilponen. Kommentoikaa tonne alas kommentteihin, että mitä te tykkäisitte, jos mä tekisin aamurutiinivideo. Tai sitten mitä mä teen aamuisin. Niin. Sä et saa sit mennä kuin vasta yhden aikaa. Et yhtään aikaisemmin. Sä saat olla 4 asti. 3 tuntia. Sä saat olla Sony 4 tuntia. Eikö niin jo? Se on ihan riittävästi. Näin, nyt mä tulin alakertaan. Paitsi, että mä tulin kyllä nyt tänne Hannun tai mun toisen pikkuveljen huoneeseen, mutta ei sitä haittaa. Näin nyt vielä jaksa naamaa pestä. Pesen sen sitten jossain vaiheessa. Ulkona on -5 astetta pakkasta. Joo. Mitä nyt hettelää siis? Aamulta faksa. No, joo. Mutta tänään siis tulee toinen video vielä. Niin palataan silloin. Ja näette sitten sen merkissä, että mikä se on se video. Mut moikka moi kaikki!